Today we are loading 2 Mancinen 300 cranes. We are loading in Rauma, Finland, going to Dung Quat, Vietnam. Tämmöiset kiskokoneiden laivaukset tällä kertaa, että nämä on vähän haasteellisempaa nämä vehkeet, kun nämä on niin leveät ja isot. Eilen siirrettiin ensimmäinen kone sitten meidän hallin edestä ja Vuorisolalta tuli tällä kertaa semmoiset uudet mönkkärit, että tosi nopeasti kävi tuo siirto. We're loading them in tandem lift today and then driving them on a railway we constructed to the final stowage position. The first lift was going very smooth, everything as expected, no major delays, everything went well. With the second machine we expect exactly the same, no difficulties, so everything should go smooth, fast and efficient. Seuraavaksi kytketään sähköihin ja siirrellään vähän viimeiseen paikkaan ja sitten ruvetaan sitomaan kiinni. Itse lähdesin sitten näillä näkymin niin reilu kuukauden päästä toiseen päähän Vietnamiin niin ottamaan tätä laivaa vastaan ja testailemaan ja että kaikki toimii. Ne nostetaan siellä sitten tietysti samassa järjestyksessä pois ja fiilis on ihan tykkään. Kun tää on erilainen kuin tähän asti on kaikki ollut, niin tää on sellainen mielenkiintoinen.